Voi ei! Joten Minun asiani! voinko aloittaa? Kiitos! Olen varma, että altaassa on jotain herkullista. Vähän hakoteilla, mutta sekin on aika siistiä. Ilmakylvyssä on vuorinukkeja. Ne ovat vähän outoja. Ne tuoksuvat liian hyvälle. Vau! Kotonasi on tasaista. Oletko menettänyt järkesi? Et voi lyödä kumia. Olen jumissa sellissä. Niin hyvä. Halusin iskeä kaikki kerralla. Se sattui kuin rakko suussani, mutta en voi tehdä sitä. En aio tehdä mitään. Onpas sinulla onnea. Olemme kateellisia. Se on varmaa. En pistäisi pahakseni kokeilla sitä, mutta minulla on pieni varvaas. Miksi et anna meille sitä viimeistä pop-itia? Ehdotan, että otamme sen itse, emmekä kysy keneltäkään. Kaiken. Sinun ei tarvitse koskea minun pop-itiin. Pärjään sen kanssa ihan hyvin itse. Ei ennen kuin sanon sen. Mikä ihme tuo on? En voi uskoa silmiäni. Se on eläviä matoja. Mitä? Vie se pois minusta. Minä. Mikä painajainen. Sitten madot pääsevät suoraan Mitä elämään. olen tehnyt, Julie? Oi. Laskenta! Tarvitsimme vain sen täydentäjän. Bellalla on mato aivan nenänsä alla. Se ei ole yhtään hauskaa, Alex. Nyt riittää. Bella, älä huoli. Siivoan senkin nyt. Sammuta pölynimuri. Se imee huuliani. Se oli todella hauskaa. Rakastan sinua. Kohdunpoisto on aika opettaa hänelle läksy. Mitä olet tehnyt, Julie? Täällä on täynnä lomakkeita. Sun täynnä. Se on se. Rauhaa. Hei, Caleb, muuten unohdit täysin orjasi. Oi! Siellä on jotain outoa, joka suorastaan karmi. En tiedä mitä se on. Ehkä sun pitäisi maistaa sitä. Niin kaikki selviää. Tunne se on. Oi, niin hyvä. Yksi asia tuntuu tapahtuvan minulle, jota en ymmärrä. Mikä se on? Voi! Mila, katso! Alex pienenee. Niinpä, hän näyttää oikein söpöltä. Alex, pidä tiukasti kiinni. Nostan sinut pöydälle. Hei, minä olen Lua. Mutta et voi olla... Enemmän! Katso. Kuinka paljon minä pidänkään sinusta, Alex? Ole aina sellainen! Se ei ole kauan sitä, kuin mitä minä. haluan! Wow, Vihdoin pääsee opita kokeilemaan se. sitä ja Mahtavaa. myös hyppäämään sille! Se on jopa parempi kuin trampoliini! Voi Mike! Nautitko, Alex? Nautin elämästäni! Hän on todella suloinen kuitenkin! Mä tässä ovat kaksi liekkiä sytyttämässä tätä ruokaa. Siinä se. Lopetan Miten olisi, jos hyppiminen, olen jo pelaisimme väsynyt. pienen pelin sitten? Ei mitään! mitä? Enemmän mitä? En aio tehdä mitään typerää. Mutta se on niin Sinun paljon... ei olisi tarvinnut ostaa minua ollenkaan. Olisit voinut vain sanoa ei, rehellisesti. Minä näytän sinulle, Se on mitä? todella hauskaa. Mitä teet Julielle? Pyydä minua olemaan mato! Niin yksinkertaista. Hoidan sen yhdellä kierroksella. Oi, toistaiseksi se ei suju Se on ok. Minulla on vielä mahdollisuus voittaa takaisin. Hyvin tehty, Alex! Hyvin tehty! Olet voittamassa! Ota siitä! Se on lämmitetty! Jos voisin, rakastaisin kovasti. Tuossa on voimaa! Mahtavaa! Yllätit meidät iloisesti! No niin, luulen, että on aika palata tässä vaiheessa. Tervetuloa takaisin siihen, millainen olit ennen. Ja mä olen iloinen siitä. Voinko aloittaa tällä kertaa? Mikä minä olen? Vau! Näitkö tuon? Minulla on uusi iPhone. Ei ole syytä kiusata. Teidän kaikkien pitäisi olla minulle kateellisia. Teillä ei koskaan ole tällaista puhelinta. Näytän kuin suoraan painosta. Otan puhelimesi. Näyttää siltä, että siinä kestää hetken. Mitä sinä teet, Mella? Anna filmi takaisin heti. Kerron hänelle loppuun mennessä.
Juuri sitä minä halusinkin tehdä. Joten mitä? En välitä. Mitä olet tehnyt? Pudotit puhelimeni. Oho, älä. Mikä Se sinua tuli esiin vaivaa, Alex? kömpelöstä. Kerro minulle. On parasta, että... En halua nähdä sitä. Tiedätkö, että se on paketoitu? Anteeksi, Teimme rakkaat mentorin. ystävät. No, se ei mene hyvin, mutta katsokaa mieluummin, mitä kassakaapissani on. Mä luulen kuulleeni oudon äänen. Mitä siellä on? Sitten ota se ulos. Tuntuu kuin se karkaisi käsistäni. Anteeksi, mutta en menetä järkeäni. Hän vain Oletko hyppäsi tosissasi? kimppuuni. Ei Se voi on olla hulvatonta. totta. Se on... Haps. Ah. Anteeksi, mitä sinä olet tehnyt, Julie? Minä olin vähällä niellä hänet. Miten? Hei! Tai ei mitään! Katso, miten söpö hän on! Entä jos se on eksoottinen prinssi? Yritän suudella sammakkoa rikkaakseni loitsun! Ai, milleks on sammakko? Katso! Minun täytyy tarkistaa se! Ja mun pitäisi tarkistaa. Mitä kassakaapissani on? Täällä on jonkinlainen sylinteri. Olemme valmiita! En tiedä mitä tehdä sillä. Ja katso. Sopiiko? Se, Mila! Sammakkosi on taas noussut! Katso. Kun häntä tekemään se! Kiitos, että Nyt se puhuitte näyttää olevan tehty katsoja. Siltä se näyttää! En tiedä. Voi. Mitä sinä teet, Apua! Julie? Tuo on loistava idea. Tein sen jo! Muutin puhelimeni suklaaksi! Se on niin hyvä! Minun täytyy muuttaa jotain myös, mutta minulla ei ole mitään. Olen kunnossa. Mitä sinä teet, Mila? Miksi tarvitset hänen sormeaan? Pysähdy! Älä syö sitä! Olet oikeassa! En ajatellut sitä. Tiedän, miten saada Alex takaisin. Edes Sinun tiedä, täytyy vain mitä poistaa sanoo. sylinteri. Okei, se on. On minun vuoroni olla kirottu. Luulen, että minun täytyy tehdä jotain, joten voitin suklaapirtelön. Näyttää mahtavalta. Jaetko sinä? Sinun täytyy ensin ainakin avata se. Sinun täytyy kääntyä oikealle tässä. Nyt. Jaatko kanssani? Totta kai. Ei tietenkään. Mitä voit ajatella jotain sellaista? Juon kaiken itse. Muuten se on todella hyvää. Aane. Kaikki on täällä ulkona. Juokseen. Sitten ota se. Mitä sinä teet, Dewey? Kaadat koko kokteilini. Jos jakaisit, sinulla olisi paljon enemmän. Olemme valmiita. Selvä. Haistaa käännös! En halua avata sitä! Siellä on varmasti jotain epämiellyttävää sisällä! Kas niin, haiseva kala! Sanoinhan, mitä sinun pitäisi tehdä sillä? En voi laittaa sitä Kiirehdi, omaan. tai me tukehdumme. Laita se! Mutta en halua! Vain sinun takiasi olen valmis tekemään sen! Kuinka ällöttävää! Väsyttää! En syö koskaan enää tätä kalaa! Sinua on on edelleen! vielä vähän Lopun jäljellä. korjaus! Syö se Hyvä pian. on! Hyvä on! Luulen, että on parempi syödä koko kala! Uskomatonta! Miten se on mahdollista? En uskonut, että Milo oli siihen kykenevä. Hiek! Juhlakala pilaa minun! Mutta se oli hauskaa! Todellako? Tiedätkö, Olet turvassa. mitä se on? Voi! Täällä on yksi kissanpala! Mitä minun pitäisi tehdä sillä? Kai syön sen! Siinä kaikki! Se on hyvä, mutta erittäin vähän! Vain yksi hammas! Se on outo totuus! Ehkä sinun ei pitäisi etsiä selitystä! Voi, mitä minulle tapahtuu? Sinulla on karkkia ympäri kasvoja. Onko kädessäsi hammas? Voi luoja! Se kätty olikin taianomainen! Katso! Minun kätti korvaa vanhan kättiin! Saanko pureskella? Missä kuul? Se on niin hyvä. Mahtava! Pidän siitä niin... Haluatko jyrsiä? Olen orja! Joo.
On purkkilaskuissa! Aivan niin! Kuinka suuri se onkaan? On 1. Anteeksi! Nutella teki minut niin hajamieliseksi. En malta odottaa. Katso miten suklainen se on. Se on todellinen herkku. Minäkin haluan yhden. Mahtavaa. Hain joitakin käyntiin, kiitos. Älä uskalla tulla lähelle hotelliani enää. Alex, en anna sitä kenellekään. Joey, olet vanhan miehen lapsi. Mitä sitten? Voi ei, se näyttää siltä, että hattuni on jumissa laatikossa. Kuulostaa siltä, että joku tarvitsee pikaista apua. Alex, en halua elää näin koko elämääni. Kiusaan, mutta mitään ei tapahdu. Hämähäkki, me olemme tulossa luokseen. Mutta sinähän käskit minun rauhoittua, eikö vain? Vau, minulla on nyt kerrottavaa viehätystä. Jos haluat kysyä minulta, miten menee, minulla menee hyvin. Rehellisesti emme halunneet kysyä, miksi sinun pitää ottaa rahaa meiltä. Voi, se on niin hyvä. Vielä on vähän jäljellä. Ihan oikeesti, mitä kassakaapissani on? Hanki hänelle siideharsomaskit nyt. Se on mollijuustoa. Se ei ole siideharsomaski, jos syöt sen heti. Mila tarvitsee ystävällistä apuamme. Oikeastaan ei. Ei se pyytänyt apua. Voi! Luulen, että se toimii. Saat melkein kaiken. Voi! Onko tuo peräreikä? Asia on niin, että Se on kaikki hyvä. toimii. Se järjestyy. Lusikoinnin löysyys Kaikki on on hyvin. minun virheeni. Ihan totta. Luulen, että sisällä on musta aukko. Missä ovat asiakirjani? Hyvä on. Tule sisään. En voi uskoa silmiäni. Ei se ole nainen. Se on Jumalatar. Hän kävelee suoraan luokseni. Katso nyt häntä. hän on Mikä aivan kaunotar. upea. Mikä käsi sinulla onkaan täällä? Tässä on passini ja siellä on lippu sisällä. Kiitos. Voi, en todellakaan nauti miesten huomiosta tänään. Pitäkää hauskaa, pojat. Minun täytyy mennä lentokoneeseen. Mennään. Ehkä voimme pysyä hänen perässään. No. Minne olette menossa, pojat? Tule, nuori mies, näytä minulle lippusi. Ja tuossa on minun lentokoneeni. Mikä loistava vartalo. Ei niin kuin minulla. Olen niin väsynyt kulkemaan näiden kanssa. Siinä te olette, kultaiseni. Olen kaivannut Olipa teitä harmi. niin paljon. Otetaan tarjotin, kaunokaiset. Hei, lippunne. Kiitos. Kaikki on kunnossa, mutta valitettavasti ette voi tuoda koiraa, aivan kuten muitakin eläimiä. Minulla on loistava idea. Hienoa lähtötoivetta haluan. Hei, Bobby. Älä huoli. Hän jää minun luokseni. Teidän passinne, rouva. Se on kunnossa. Nyt pieni taustatarkistus. Mitä? Eläimet ovat... Ehdottomasti kielletty aluksella. Mutta älä huoli. Lemmikkisi Odotamme. luo. Jää tähän kunnes palaat. Hei herra, saanko kääntää päätäsi? Tässä. Okei, näytän sinulle tempun. Hokus pokus, ja salasana ilmestyi. Hoho, ei voi olla. Nyt on parasta tuoda tuo hattu tarkastettavaksi. Tähän suuntaan. Anteeksi, tulkaa läpi. Voi ei. Laukussa ei ole edes mitään. Okei, tervehdys. Tulkaa nopeasti sisään, herra. Hei. Veljeni on ihan yksin siellä. Pyydän anteeksi, hyvä rouva, mutta tiedän miten voin auttaa teitä. Yksi pieni temppu ja karvainen ystävänne on heti luonanne. Nyt luulen, keksin sen! Tuolla hän on! Kiitos, olet kanssani. Kaikki on kunnossa. Ei merkkejä eläimistä. Hyvää iltapäivää. No, paprikat ovat järjestyksessä. Meidän täytyy kuitenkin katsoa koriin. Voi ei, kissa on siellä. Tiedän. Anteeksi, Onko kukaan se koskaan on... sanonut sinulle, että sinulla on hieno, näkyvä Voitko leuka? ottaa kuvan minusta? No, miksi ei? Mutta hetkinen, minun täytyy ensin laittaa hiukset kuntoon. Nyt olen valmis. Se on hienoa. Se toimi. Nyt tärkeintä on päästä lentokoneeseen mahdollisimman pian.
Anteeksi. Minun täytyy mennä. Hei, mikä tuo on? Haistan siinä eläimen. Oh hei. Tulkaa sisään. Tulkaa sisään. Aha. No, siinä on paikkani. Nyt voin päästää sen ulos, Kisu. Voi, mikä söpöläinen. Voinko silittää? Tietysti. Sellainen hyvä Kisu. Ah! Mikä minulla on? Olen allerginen. Hei, mukavaa matkaa. joten... Hyvää iltapäivää. Aloitetaan. Paperityöt. Se on hyvä skannaus. Tuoletko eläimiä? En usko niin. Sitten, hetkinen. Sinulla on jotain? Hamsteri? Ei poikkeuksia. Eläimet ovat ehdottomasti kiellettyjä aluksella. Se on harmi. Täällä on tiukat säännöt. Veikkaan, että voin tuoda sammakon sinne. Sinun täytyy keksiä jotain pian. Minulla on kirja, jonka olen täyttänyt kokonaan, mikä tarkoittaa, että voin muokata sitä hieman. En koskaan pitänyt siitä osasta tarinaa. Nyt laitetaan sammakko sisään. Tarkistuspiste. Tässä ovat lippuni. Voinko mennä? Heti kun olet ohi tästä tölkistä. Näyttää selvältä. Okei. Jatka. Hei! Ole hyvä ja tule mukaan. Missä paikkani on? En usko, että aion kertoa ylähyllylle, jotta se ei ole tiellä. Olemme valmiita nousuun. Hyvä juttu. He eivät saaneet meitä. Oh, kyllä. Kuningattareni. Mitä? Mikä se on? Hei, tässä ovat lippuni. Miten menee, Kelso? Oletko kunnossa? Olen pahoillani, mutta Kelso ei ole menossa mihinkään, ainakaan lentokoneella. Eläimiä ei sallita koneessa. Oletko kuullut? Lemmikkejä ei sallita koneessa. Onko sinulla? Tarvitsin apua. Kyllä, se on parempi. Hei, liput, olkaa hyvä. Oho, luulen, että Lisko on lähtenyt kävelylle. Onko kaikki kunnossa, herra? Kaikki on kunnossa. Mikä hänen hätänsä on? Itketkö, Eli? En oikeastaan ymmärrä. Näytäpä minulle, mitä sinulla on siellä. Tiesin sen. Yrittää tuoda eläintä koneeseen. Oho. Mennään pois täältä. Kiirehdi! Me emme tiedä. Menit sen ohi. No, tässä on minun kyrpäni. Se on tarkoitus. Se on okei vai ei ollenkaan hyvä? Kultakala. Ei. Eläimiä ei saa tuoda alukselle. Kiitos. Minä hoidan sen. En voi uskoa, että minun täytyy luopua Pythonistani. Hän on niin herkkä ja kuole. En ole nähnyt. Väistykää tieltä. Tässä ovat paperini. Anna minun väistää hänet nopeasti. Mitä? Ei. Tylsisty nyt. Ei minun vahtivuorollani. Anteeksi. Kuinka rohkenet? Ole kiltti. Voi ei, olen pahoillani. Okei. Tuolla on leissi. Voi ei! Käärme! Voi minun! Paina vain tätä painiketta.